päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tänään pitäisi teippailla tää vehejä. Mä en nyt kerennyt vielä julkaisen sitä ensimmäistä osaa tästä, että olisitte voinut kommentoida, että teippaanko mä tän vai en, mutta mä nyt muutama yö on nukkunut ja tullut siihen tulokseen, että kyllä mä sen teippaan tuolla teipillä, mitä mä ostin. Sitä voisi ehkä vähän purkaa tuota vehejettä, ottaa noita muoveja irti siitä, niin se olisi ehkä mukavampi teipata sillä lailla, kun ne on irti eikä kiinni tuossa mopossa. Mutta aloitetaan tämä reeksi nyt perinteisellä energiajuomalla. Energiajuomalahajoituksia otetaan vastaan. Eikä siinä sitten se kummempi, otetaan moposta muovi pois. No niin, nyt on moposta otettu muovi pois ja ne on tässä. Seuraavaksi aletaan lätkiä teippiä pintaa. No niin, nyt on katteet teippailtu. Se tuli aika viksuja. Ja etulokarissakin on teipit ja seuraavaksi sitten katteet paikallaan. No niin, nyt on teipit paikallaan ja kyllä sitä mun mielestä aika viksu vehje tuli. Vähän toi keltainen lokari ja maski sieltä paistaa lävitte, mutta ei tässä nyt mitään näyttelyvehettä oltukaan tekemässä. No seuraavaksi heittäis sitten pinnapilli paikalleen. Noin, siinä on etupyörä ja sitten seuraavaksi takapyörä. No niin, nyt on takapyörässäkin pinnapillit ja ristusetta on hyvän näköinen vehejä. Seuraavaksi sitten uudet kahvakumit tähän vehkeeseen. Noin, ne on siinä. No niin, nyt ollaan takaisin toimistolla. Ja postimies Pate toi tänään kannentiivisteen ja tuohon toiseen mopoon seffat. Ja tuon mä kaaduin pilalle siinä yhdessä meiningissä ja sitten vähän isompaa eturatasta, että tämä mopo kulkee kovempaa kuin Tauskin mopo. Nyt on homman nimi on se, että pitäisi tuo kansipahvi vaihtaa sinne, kun se vuotaa. Ja tässä meillä on asentaja, ettei mun tarvitse liata käsiä tässä reittissä. Mä selitän vaan täällä näitä, mitä tässä tapahtuu. Mutta ennen kuin ruuvaat yhtään mitään, niin aloitetaan tää remontti tällä perinteisellä. Joku edellisessä videossa kysyy, että minkä takia toi lipsu täytyy kääntää näin, niin se kuuluu kääntää tollain. Se on oikee tölkin avaustyyli, kun se kääntää tollain. Se on yhtä päivänselvä asia kuin se, että leivän päälle juusto tulee ennen kinkkua. Ja siitä lähti, Kukaan ei pysty todistamaan mua vääräksi. Niin tää on yhtä päivänselvä juttu. Joo, sieltä lähtee komiasti se rana irti. No niin, nyt on kuvaushärveli viritelty valmiiksi ja homma etenee. Se oli vetänyt autolla poliisia karkuun ja se oli lähtenyt sitten vielä lopuksi juokseen niitä karkuun. Kun se oli sillä autolla päässyt, niin se oli unohtanut hanskansa sinne autoon. Se kysyi sillä haastattelussa sitten, kun se oli jäänyt kiinni, että missä mun hanskat on. Mitäköhän mä sitten vielä kertoisin? Ei tää niin kiinnostavaa, että kyllä se on nyt yksi tarina. Niin tässä pitäisi kertoa koko ajan tämän tarinaa tässä. Niin. Ja mukava, kun mulla on tää kamera, niin mä pystyn puhumaan suoraan tähän mikrofoniin, niin kuulostaa sitten viksulta. Jep. Ei hitto, onko toi tommonen haistapaskasysteemi, että siellä on noita O-renkaita vaan välissä.
Se on ihan paskana tuolta alta. Vittu, nyt se ottaa tonnekin. Lähtisikö jotain hyvää vitsiä? Mitä yhteistä on pinaattikeitolla ja p***a? No, kerro. No kun nuorena on pakotettu, niin vanhanakin tökkii. Joo, joo. Kyllä se on halki. Se on halki. Joo. Ihmekkään kuin vuotaa. Aika paljon nyt. Se on hito happea saanut. Mitä sä häsläät? Älkää repikö sitä lärviä, ne pitääkö sä aivan normaalina? Sit uutta. Sinne ulahti komeesti uusi pahavi paikallaan. Joo, älä sä nyt likaa nyt käsiäs. Joo. Heti meni sormenpää paskaseksi. Sinne kun hulahti. Ei ihan kokonaan. Jaa, se on vaan tiukka kato, sovite. Ei oo mikään Kiinan poikien tekoja. Onko se kukaan siinä? No, merkki on täällä ja tuo. Kyllä se kato vielä kato täällä, niin. Mä olen ammattimies. En tiedä minkään. Tää on lupaavaa kuin ammattimies, mutta ei tiedä minkään alaa. Se piti olla 10 valmis, se on jo 13 minuuttia ylittää. Joo, ei oo annettu mitään. Sautoutti ja mamma offisiaalilla. Joo, ei ollut mikään iso homma, kun ammattimies tekee. Mm, sepä se. Kansi on väännetty tuosta kireelle ja sitten tuo kireelle vielä tuosta ja sitten kaasutin. Tuo rulla tuosta vielä kireelle ja kaasutin kiinni ja käyntiin. Eikö se ollut niin, että kun napsahtaa, niin vartti takaisin? Joo. Se oli semmonen juttu, joku viisas mies mulle joskus sanoi, että 10 millin lenkkiavaimella niin suoralla kädellä keskiverto jonne vääntää 12 newtonia. Mä muuten voisin laulaakin näille videoille jotain pirun tiukkoja kovereita, mutta kun tulee heti nämä copyright-systeemit siitä. No niin, nyt on vaihdettu kansipahvi sinne ja löytyi 16 ne eturatas, koska toi oli väärä, minkä mä tilasin. Ja nyt ollaan jännän äärellä, nyt on seuraavana vuorossa koekäynnistys. Saa suorittaa. Onko sillä vieläkin joku vaihe päällä? Kyllä käy komeesti. Kyllä. Projekti on nyt valmis. Ja kommentoikaa mietteitä ja tilakkaa tää YouTube-kanava ja menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja silleesti. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos, hei.